ilmastossa kumisaappaat ovat oivalliset ulkojalkineet. Siksi niiden suunnitteluun ja kehittämiseen mahdollisimman tarkoituksenmukaisiksi on Nokialla panostettu paljon. Suunnittelun lähtökohtana on aina käyttötarkoitus, joka ratkaisee saappaalta vaadittavat ominaisuudet. Työsaappaat ovat vahvatekoisia ja kulutusta kestäviä. Ne ovat lestiltään tilavia ja helposti jalkaan pistettäviä. Niiden pohjat ovat pitäviä ja helposti puhdistettavia. Harrastuksen luonne määrää ominaisuudet. Vaellussaappaissa pohjat ovat pitäviä ja tarpeeksi paksuja, jotta niillä olisi helppo kulkea vaikeassakin maastossa. Pohjan pitävyyttä voidaan vielä tehostaa nastoituksella, jolloin ne ovat turvalliset liukkaillakin alustoilla. Pohjan pitokyky on tärkeätä myös suunnistajalle. Lisäksi saappaan tulee olla mahdollisimman kevyt ja istua napakasti jalassa. Kalastussaapas on tarpeeksi pitkävartinen kahlaamiseen ja koskissa kalasteluun. Saappaassa on tukeva, riittävän tilava lesti ja vahvistukset, jotka suojaavat jalkaa kolhulta. Jatkovarren rullausmahdollisuus lisää käyttötilanteita, sillä samainen kalastussaapas on oivallinen vaellus- ja retkeilysaapas varret alas käärittyä. Yleissaappaiden tärkeitä ominaisuuksia ovat keveys ja se, että ne on helppo vetää jalkaan. Näissä saappaissa on myös useita värikkäitä ja monivärisiä vaihtoehtoja.